Internetin enkeli on suloisen värikäs valo oletetusta leikkimielisestä vuorovaikutusperinteestä. Telekumenakaa! Jos sinulla on pää, voisi laskea vatsasi ja unohtaa ihmeellisen todellisuuden, rakkauden enkelin, mutta se on salaisuus ihmisille. Kaikki on kunnossa. En pelkää enää mitään. Joten tällä kertaa lähden pois SNSTisestä ja menen katsomaan merta kanssasi. Interface Jacket. Ymmärrän jäljitteleväsi, mutta et tiedä mitään. Kiitos paljon. Mikä on surullista? Mikä on yksinäistä? Kiitos Teddy. Kaipaan ihmisiä, inhoan ihmisiä, hehehe. Vaikka rakastan yötäni, on kylmä yksin. Vaikka tiedämme todella onnellisuudesta, emme voi lopettaa onnettomuuden teeskentelyä. Karhu. Lisäksi, ottaen huomioon helvetin taistelun, tekopyhät ja rap ovat niin riippuvaisia, että on niin tuskallista, mutta en voi lopettaa internetin käyttöä. Kiitos katsomisesta. Repetisiken ääsi kerran katseluun. Se on liian herkullista. Miksi en halua kuolla? En halua nähdä aamua. Astua ulos. Kiitos kun katsoit. Kuitenkin aloitussäädön lopetus. Silti kävelen tämän kaaoksen läpi. Menen löytämään näkymän, joka on vain täällä. Ehkä elän niin kauhistuttavassa viehätyksessä. Olen saanut neuvontaa. Kuulin sen tousui, miten lopettaa. Kun ajattelin, etten voisi enää tavata teitä, rintani kuristui ja halusin olla täällä, vaikka tuoli olisi rikki. Muistatko päivän, kun sinut tapettiin ensimmäistä kertaa? Kerro minulle lämpö, jonka osoitit minulle tällä kertaa. Pienet asiat eivät enää tunnu tärkeiltä, eikö niin? Hahaha, näytä makea silmä siluettien seistessä suoraan. Tuntea sormenpäillä, kuivat kädet tietämättään, rakastuvatkin. Sheisei-bari, minä. Anchovikarkki, ampukaa kädet. Älä unohda kouhovet, internet. Kiitos katsomisesta. Seuraava esitys. Jos varaus on punainen, niin on mahdollisuus. Odottakaa seuraavalla kerralla. Ja minä. Kiitos katsomisesta. Kiitos katsomisesta. Läpi sinisen valkoisen monitorin valon voimme saada otaku yksinäisyytemme parantumaan. Olen internetin enkeli.